Minä olen Johanna Lahtinen ja tulen tuolta Helluntai-seurakunnasta ja olen saanut ilon ja etuoikeuden juontaa tätä meidän toritilaisuutta. Kuten varmaan huomasitte, niin vapun juhlintamme alkoi perinteisen tapaan Jeesus marssilla tuolta Maaherrapuistosta tänne torille. Ja uutta väriä ja uutta ääntä marssille antoi tänä vuonna Lahden helluntaiseurakunnan torvisoittokunta Vaskiveljet. Kiitoksia Vaskiveljille, että olivat meitä tänä vuonna täällä ilahduttamassa. Jeesus marssin ja tämän toritapahtuman järjestävät yhteistyössä Heinolan evankelis-luterilainen, helluntai, adventti ja vapaaseurakunta. Iloitsemme siitä yhteydestä, joka kristityillä on tässä kaupungissa. Vappunahan me vietämme suomalaisen työn päivää. Nyt vuoron saavat helluntaiseurakunnan nuorten tanssiryhmä Kimmo. Vaatii aikamoista rohkeutta nuorelta tulla keskelle toria tanssimaan Jeesuksen kunniaksi. Oh,
seurasta ja osallistumisesta tähän kristittyjen yhteiseen vakkutapahtumaan. Ja erityiskiitoksen haluan lausua kaikille tämän tapahtuman ja marssin suunnitteluun, valmisteluun ja toteutukseen osallistuneille. Monen vapaaehtoisen työpanos on tähänkin tarvittu. Ja ihan tähän lopuksi haluan toivottaa juuri sinun elämääsi Jumalan siunausta ja varjelusta. Olet Jumalalle äärettömän rakas ja tärkeä, ja hän haluaa olla osa elämääsi. Jeesus haluaisi tarjota sinulle lepoa ja rauhaa, yltäkylläistä elämää nyt ja iankaikkisesti. Olkaa siunattuja!